16. 10. Kaksi, vasen täys tiukka, 5, oikein hidas, 3, lyhyt oikein hidas, 3, pyöreästi vasen eri miinus, leveä, 120. Hae oikein täys, kirraa oikein helppo, pyöreä 130, oikein täys tiukka, käännä 200. Etumerkin jälkeen jarru, oikea laita 7, lyhyt vasen hidas, usko. Jatkuu oikea täys 2, kirraa eri miinus, pirun pitkä, 4, vasen eri, sumppu, pidä, nyppy heti oikein tosi hidas, käsijarru. Ja vasen hidas, käsijarru. Jatkuu oikein eri plus portti, tarkasti 31. Vasen laita täys, jatkuu oikein helppo, pidä 200. Pirun pitkä oikein eri, pyöree. Jarru, merkin jälkeen oikee eri 1, vasen hidas, Jatkuu vasen täys, 250. Pirun pitkä, vasen helppo, ehkä. Kirraa lopussa. 8. Oikee täys ja lyhyt vasen täys. 8. Terävä hyppy nopee. Sido, usko, 100. Pitkä vasen helppo, 5. Jarru, nyppy vasen eri miinus. Sumppu, vauhti pois. Heti oikee tosi hidas. Käsijarru. Heti vasen eri miinus. 2. Oikee eri miinus. Tiukka. 8. Oikee täys, tiukka, ylös, jatkuu nyt hyppy vasen laita täys 5, nyppy lyhyt oikee eri plus. Tällä taksilaista paljon paremmin. Ai kettu, aika on aika huima. Mikä, miten? 2.40, viime vuonna ajettiin 50. Ei tällä taksilla hei paljon paremmin päästä. Ei, kyllä on mahdoton pito.